Pakkaa reppu ennen kuin lähdet kouluun. Pakkaa reppu ennen kouluun menoa. Ai miksi? No sitten sinulta ei puutu mitään koulutarvikkeita. Näin sinulla on kaikki mukana. Tällainen vinkki tällä kertaa. Läksyjen teko. Muista tehdä läksyt, ettei tule läksymerkintää. Älä tee läksyjä tunnilla. Muista tehdä läksyt. Näin pysyt siistinä. Muista pestä hampaat aamuin illoin. Käy ainakin 3 kertaa viikossa suihkussa. Pese kädet, kun tulet ulkoa. Hyvä välipala. Sen smoothien saat esim. Banaania, mansikoita ja jos sinulla on kiire keksiä pientä syötävää, niin laita leipä pahtimeen ja ota jääkaapista juusto ja voi ället ota muuta. Höylää juustosta siivuja. Kun leipä tulee pahtimesta, voitele se ja laita täytteet. Nyt voit syödä sen. Terveellisen välipalan saat esim. Jogurtista, hedelmistä, leivästä ja smoothiesta.